Laadukas viehelaukku on tätä päivää ja Planon 3700 Hydraflow on juuri sitä. Laukku on erittäin monipuolinen. Sen lisäksi, että sinne mahtuu sisälle 5 kappaletta isoja 3700 kokoluokan rasioita, myös kannessa on yksi paikka rasialle. Viehelaukun paras idea on siinä, että me voidaan vaihtaa rasioita sen mukaan, mitä kalalajia me kulloinkin kalastetaan, eli millaisia vieheitä me päivän aikana tarvitaan. Sen lisäksi, että viehelaukussa kulkee vieheet, siinä kulkee myös kaikki tarvikkeet, joita päivän aikana tarvitaan. Esimerkiksi päätytaskussa on oma pehmustettu tilansa aurinkolaseille. Toisessa päätytaskussa myös pehmustettu tila puhelimille ja muille pikkutarvikkeille. Etutaskuun voidaan varata sakset, koukkuviilat, pihdit. Kaikki pientarvike mahtuu tähän etutaskuun. Sen lisäksi laukussa on verkkotasku täällä takana, jonne voidaan varata sitten vaikka jikipäät vedenpitävässä rasiassa tai sadehousut. Hydraflowssa on yksi hieno oivallus ja ominaisuus. Sen pohja on korotettu, eli sateellakaan tämä laukku ei makaa vedessä. Ja sitten jos on huolimaton ja unohtaa laukun auki, vesi sataa sisään, niin ei huolta. Vesi valuu myös ulos, koska pohja on reiitetty. Korotusosan kulmiin on asotettu kumitassut ja näiden ansiosta se pakke ei seilaa siellä veneen pohjalla. Toinen hieno idea on se, että tähän laukun kanteen saadaan kiinnitettyä yksi vieherrasia. Idea on siinä, että ne vieheet, joita päivän aikana eniten käytetään, säilytetään tässä rasiassa. Mutta tätä voi pikkusen parantaa. Eli laitetaan siihen Hydraflow reiitetty rasia. Eli samalla meillä on nimenomaan märkien vieheiden säilytykseen suunniteltu rasia tässä kannessa. Tämän jälkeen vaikuttaa, että tämä laukku on täydellinen.